ja kysyn, et vituttaaks, kun meikäs tiputtaa se kunniaksi voitais vaikka liputtaa. Se on MC Tompsu täällä uhoamassa. Musta tuntuu, että tää ei kannata. Saatan saada turpaa tän takia. Ihan vittu sama, mä en koskaan lopeta. Luen teidän kommentteja nauran, koska jotkut tulee dissaamaan. Kiitos teille, jotka autatte mut ylös nousemaan. Kritiikki on sallittua, pitäkää sen hallittuna. Ei mulla ollut muuta sanottavaa. Pyydät dissaaminen, lopettakaa. Tiedättekö mitä kiusatus voi tullakaan? Niistä voi tulla pahoja ihmisiä, niitä kiusatus laittaa poliisit ollenkaan. Fuck the police. Olkaa ihan rauhassa, koska se on vittu kiinnosta. Haluan päästä yhteiskunnasta eroon. Koska joskus vittu homot nostaa vaan veroa. Ministerit ei kiinnosta, Suomi on lönkäytä, eduskuntaministerit, unohtakaa. Kuunnelkaa mua, nostan kapinaan. Hakataan poliisit kokonaan. Räjäytetään ministerit paskaksi. Tuu mukaan, jos haluat. Ketään ei pakoteta muistakaan, valitkaa puolenne kunnolla. Muuten teidät saatetaan ampua. No, se ei mua kiinnosta, kunhan poliisit, sosiaalitoimien ministerit alas pudotetaan. En aio noudattaa lakia koskaan, ja te jeparit, pelätkää, koska hyökään teidän kimppuu, kun teet näin. Mä kiitän ja hurran tässä tänään, koska mulla ei oo mitään pelättävää.